Moro, miten menee? Se on Jarkko tässä taas tänään. Ja ajattelin käydä, tää on vähän erilainen video, ajattelin käydä täällä metässä katsoa, olisiko siellä jotain mustikoita tai sieniä. Hyvä, että pisin sadettakin päälle, koska nyt just alkoi satamaan vettä. Pitää varmaan heittää toi huppukin niskaan. Huppu heittää niskaan. Ettei nyt ihan pää kastu kanssa. Toivottavasti tässä nyt ei ihan kauaa tätä vettä tulisi. Toivottavasti ihan kauan vettä tulisi. Jaa, mistähän täältä pääsis hyvin? Tois hyvä tuolta pellon reunasta varmaan mennä. Lähetään nyt tästä. Ei kai siin. Käydään kattoo, onks tuolla metässä mitään sieniä tai mustikoita tai mitä nyt onkaan. Puolukoita tai jotain tollasia. Tai no tossa mitä nyt metässä jäljellä on, eihän toi on. Muutama vuosi sitten ne kaatui aika paljon puita pois tuolta. Se on vähän ankee. Vähän ankeahko mun mielestä nykyään, mut on tässä niinku osa on niinku jäljellä vielä. Miten tää tuntuu näin paljon? Taisin keväällä käydä, tää ei ollut näin umpeen kasvanut. Siitäkin on aikaa jo. Tässä menee joku kulkureittikin näköjään. Silloin muuten yksi talvi on tästä. Vai oliko viime talvena? Viime talvena vai milloin? Oli tuo niinku toisen puolen talous. Ja se oli kevät talve, niin näki noin erilaisia jalanjälkiä. Siellä oli karhunkin jalanjäljet. Karhun jalanjäljet oli kanssa. Et voi olla, että täällä elää karhujakin täältä lähistölle. Toivottavasti ei nyt pitää vastaa mitään saatanen karhuun. Joo, täällä on tämmönen kallio. Aika paljon kaiken maailman sanioisi. Tuolla eessäpäin oli silloin keväämmällä kun kävi, niin oli kyllä noita, mitä ne nyt on. Ei, no mustikoita, mutta ei siellä ollut mitään silloin vielä kasvanut. Mut siellä kuitenkin on olemassa. Oliko se mukaan näin vaikea reitti? Mun mielestä tässä piti olla helpompikin reitti. Mut joo, kävelään nyt, katsotaan. Täällähän on, onks nää mustikan? Mut ei täällä kyllä mitään mustikoita näy. Ei nää mustikoita vielä ainakaan. Katsotaan löytyisikö täältä mitään kiinnostavaa. Löytyisikö täältä mitään kiinnostavaa? Tässäkin on, onks nää puolukoita vai mustikoita? Mustikoita, mut aika vähissä on. Tuolla on yksi kuivunut. En kyllä tiedä milloin ees on ylipäätään toi hyvä mustikankeräysaika. En tiedä yhtään. Vai onko se mennyt jo? Onko mennyt jo? En tiedä. Tässähän on. No ei näitä paljon oo. Ei kyllä paljon tuolla puolukoitakin näköjään pari. Jokunen puolukkakin tossa. Ja mä kyllä muutamaa rupee keräämään. Muutaman takia en rupee keräämään. Täällä varmaan linnut ja eläimet syönyt. Tuntuu, että puolukoita olisi. Joo. Pitäisikö niitä kerätä jokunen kappale? Voisi varmaan keräillä.
Joo, tähän löytyi puolukoita, löysin ton verran. Mustikoita, nyt ton verran. Pitää katsoa, kävellä tänne eteenpäin ja katsoa, mitä sieltä löytyis. Enpä mä tästäkään nyt ihan kaikkea kerännyt. Hirveä homma sormilla. Kattokaa mun kättäkin. Hirveä homma käsin keräillä. Täällä on niinku, tää on ihan tyhjä. Tossa oli aika paljon tossa alueella. Tää on niinku ihan tyhjä. Ihan empty. Onks tää joku käynyt syömässä jo? Onkohan joku käynyt syömässä varmaan? Tää menee aika tiheeks tää mettä tässä. Tää on tiheä ja tiheä. Ei tää nyt kovin tiheä tää mettä oo, kun suuri osa on kaadettu pois. Onks tää mitään? Ei näy mitään kiinnostavaa. Mikäs tässä on? Johonkin tässä on joku nukkumapaikka ollut. Tiedä vaikka oiskin ollut. Joskus ollut. En mä oo enää pitkä aikaa nähnyt tossa pihalla, mut joskus tossa pihalla on käynyt peurat syömässä omenoita. Omenat käynyt peurat syömässä, mut nyt ei oo tota noin. Mulla on kamerat. Ei ainakaan nyt tänä vuonna vielä kameraa jäänyt. Saa nähdä, jääkö nyt syksyn aikana kameraa. Mitäs mulla on hiuksissa? Jotain. Mähäkin 7. Joo, täällä oli mettä. Tässä oli mettä. Ei oo enää. Ei oo enää mettä. Aikaisemmin oli. Pari vuotta sitten vielä oli mettä. Mut no. Joku teki rahaa tälläkin. Joku teki rahaa ja kaatoi kaiken. Melkein kaiken. Eikä olisi istuttanut uusia tänne. Mikä on mun mielestä aika tyhmää. Olisin voinut kun tän kerran veti maahan tän metän, niin olisi istuttanut uusia taimiakin tänne heti. Ei täällä ole mitään parin vuoteen tapahtunut. Joo. Tää on tämmöstä nykyään ihan helvetin vaikeet kävellä. Helvetin vaikeeta maastoa kävellä. Mut kävelläs tonne, ei kävellä tonne ylös. Kävelläs tonne, tuolla myös on koivuja ja noita. Löytyisköhän sieltä jotain sieniä? Tuo puolelle ei ole yhtään sieniä. Käydään kattomassa. En tiedä, joskus täälläkin meni polut. Polku meni täältä näin. Tonne, tuo näkyy jo. Missäs? Muuntamo on jossain tuolla päin. Meni sinne muuntamolle asti. Meni polku, mut ei mene enää. Nyt taas alkaa vettä satamaan, vaikka ei oikein pilvi ole tossa yläpuolella, mut joo. Ei kai tässä. Sieni on vähän silleen, että en tiedä. En nyt kovin paljon ole sieniä perehtynyt. Mut sehän menee silleen, että kerää vaan niitä sieniä, mitkä tiedät. Eli kärpäsiä, niin niitä voi kerätä, kun mä tiedät. No ei, vitsi. Herkku Tatti on semmonen, mikä tiedän. Oliks se, mikäs se oli se keltainen? Kukkeseen on viroks, mut oliks se. Oliko se kanttarelli? En muista yhtään. Oi, täällä on jotain sieniä. Mitähän sieniä nää on? Mulla on puhelimessa on tommonen yksi sovellus. Sienisovellus, kokeillaan toimiiks. Katotaas, mitä tää sanoo.
Katsotaan mitä tää sanoo. No ihan jotain. Onko tämä? Taitaa olla tää. Valevahvero. On syötävä, mutta mauto ja sitkeä. Ei se tää keltavahvero ei ainakaan. Joo, tämmönkin mä olisin tunnistanut. Joo, toimii näköjään tää sovellus. Aurinko paistaa ja vettä sataa. Taitaa tulla kesä. Se on helppoa toi nykyaika, ei tarvii olla mitään sienikirjaa mukana. Toi antaa silloin suuntaantava neuvo toi antaa. Ja sit jos haluu tarkemmin, niin pitää ottaa enemmän kuvia. Pitää ottaa vähän enemmän kuvia. Tää on puukaatu. Yksi puu kaatunut. Ai se on mennyt poikki tää puu. Joo. Tää olisi kova, kun moottori saa niin roudaa sitä himaa. Saisi vähän polttopuita. Joo. Tässä on tämmönen pien koivumettä. Tää on tossa mänty. Katsotaan mitä täältä löytyy. Tuossa on vähän tiheämpää, pienempää. Siellä vasta kasvaa noi. Tätä koivu tuolla ja haapaa. Mitäs nyt siellä kasvaakaan? Nyt joo. Tässä on vittu hirveä meihemi. Loppu sadetti. Joo, tuo tulee jo. Iso tie tulee vastaan. Pääskö sieltä kuitenkin tuonne lähemmäs. Toi mettä tuolla on niin tiheä, et enes viitti ehkä mennä sinne. Aina periaatteessa kohta pitäis mennä tonne päin. Kohta pitäis jostain yrittää survoutua tonne. Katsotaan nyt täältä löytyykö sieltä mitään sieniä. Toivottavasti karhu ei elä täällä. Jossain täällä päin mä näin sen karhun jalanjäljet silloin. Viimuota. Niin mä luulisin, että se on karhu. En mä löytänyt niinku mitään muuta vastaavaa, kenen jalanjälki se voisi olla. Metalliämpäri. Mitä helvettiä se tekee täällä? Otetaan mukaan, ei jätetä mettää. Sitten tää on aika kuivaa aluetta, niin ei tää varmaan sieniä niin paljon oo. Pitäis mennä joku kunnon mettää, niin siellä voisi ollakin. Tässä on joku mettäkone vetänyt joskus tänne. Tässä kohdassa varmaan. En tiedä mistä tää ämpäri on tullut. Ruosteinen metalliämpäri. Mikäs täällä on? Täällä on tämmönen aukko. Kolo. Missään päin maailmaa mä en saa. Mun mielestä tässä pitäisi ihan kohta kotiinkin päästä. Joo, mä oon jo näin lähellä. Mä oonkin jo näin lähellä. Meinasin kävellä liian pitkälle. Meinasin mennä liian pitkälle. Oli tuttui nää saniaiset tässä. Täällä on tää vanha, joku vanha rakennus, mikä tässä on ollut. Täälläkin on näitä romuu kattopeltiä.
Se ei näy sieni. Koti onkin jo tossa näkyy. Koti on ihan tossa vieressä. Katsotaan jos täältä löytyy. Vielä jotain sieni. Aika hiljaiselta näyttää. Enkä mennyt viitti tonne. Ei viitti tonne ihan syvälle mennä. Joo, mikäs paikka se tää on? Lähtöpiste. Lähtöpiste. Vähän saatiin puolukoita ja mustikoita. Pari puolukkaa, pari mustikkaa joo. Hei, täs toi tohon. Pitää metalliromu joskus vie pois. Tota aina kertyy. Täällä on omenoitakin olisi vielä vähän se. Osa mikä on maahan tippunut on jo märäntynyt, niin en mä niitä. Joo. Eiköhän tää video tässä. Vähän erilainen. Vähän erilainen video. Vai pitäis, katsotaanpa vielä tuolta noin. Ei vielä lopeta tätä videoa. Katsotaan olisiko täällä. Täällä mitään. Mushroomseja. Mun mielestä täällä ei koskaan ollut. En oo ainakaan nähnyt ois. Eikä tästä saada ollakaan. Tää on vähän heinikkoista, niin ei tää varmaan kasvakaan. Joo. Ei oo tuollakaan enää. Joo. Eiköhän tää video ollut tässä. Meitsi on Jarkko ja se on moro. Nähdään seuraavalla kerralla.